on niin kokapidon kanssa. Mä tykkään myös tummosista puudelista. Pikkupuudelista. Vilkku. Mutta ei pikkusista. Mun kaverikin oli villakoirassa yleensä, kun mut vähän ärsytti. Ja sit kun se oli... Mä luulin tosi pitkään, että mä haluaisin poikakoiran. Labradoodle. Ei, mä haluaisin poikakoiran. Ja mä en siis tiedä miksi. Koska poikakoirat on ihan tosi raivostuttavia. Onhan niinku siis söpöjä, totta kai kaikki koirat on söpöjä. Mutta kun mua ällöttää se, että ne haluaa nylkyttää kaikkea. Siis silleen ne yrittää panna kaikkea mikä liikkuu ja myös kaikkea mikä ei liiku. Onko mä kertonut, että tyttökoira yritti panna mua? Mutta sitäkin kyllä tapahtuu. Joo. Mutta se on yleensä pienempää. Ja mua älyttää, kun pojat tai poikakoirat tekee sitä. Ja sitten pojat on jotenkin vaan sellaisia nopeita. Tytöt on enemmän haastavia. Ne on vähän silleen, niillä on persoona. Joo. Ja sitten ne on silleen, ne piirsii. Joo. Ja sitten ne tappaa. Ei kun siis tytöt silleen ovelasti. Silleen ne on vähän silleen, pojat perseellä silleen yleisesti, mutta tytöt on vähän silleen. Ne on ihan silleen, en kuulu mitään. Ja sitten ne on ihan niinku, niillä on jotenkin tosi paljon, niillä on niinku enemmän persoonaa.